Hei, Burispohti mun YouTube-kanaali. Ootnella mustitide okta storytime. Ja tää storytime lää mu puares bieraspilja pirra, misi okta rukses Toyota Hiace. Ja mu ähtsi osti tän muaddeja ja oodago mun riedin. No, mi sähti älgitien hävä, kun mun ja ähtsille mä joudus hihtää ofta tjafja iyo. Ja täh piilaa. Tosiaan kuässiä nuotte puhli ordnis. Alasi alu jäitä mili puastutale. Da tjog, da motor, da diak, da mi adda läggsa, da vifta. Alltså da li alu jäitä. Ja tän hävä tol kun mun ja ähtsi aiku mä puhli hihtää. Tän tjafja iyo. Te... Lemma mä juoda ne bällamuts. Ja te shotai aims tjahpat. Da tjog ei doaimansa. Mutta ähtsi sussa alu tjoudussa tähkä tähpähuusede. Sonna teudekään makaiver almai. Alltså som ganha alu. Joita mi sähtä väkitkään tähpähuusede. Nuote su tjovdus tässä lei, että susi yhtäkään större chaps hyroma lumalämpä mi tjouga aibspuudus. Nuote sun loa mun elmäg välttämättä mangisätstien lumalämpä ja tjog olkus glasaräige mun ja niema juovdamme hihtää ofta pihkas seunis tjavtja ias. Ofta era här delema muun, musta rabaa ja ähtsi joudus ältäi. Ja vähle sullin ja odaja ja manus. No, mun jakaan. Ja tällä aibs puolas Finnmarkus onkin siis vietnamis. Ja te ägin ja hui että mie aina so olkus ja te viftali häihtän toivomis. No, että mie aina so moide. Jag kan nog någon miljö niin tässä tai dugg där glasajalla. Ja där går vifta heiti toivomis, oli så lekspils. Nuote mietit on noin mielpor. Nuote ähtsi. Så datui muu raptien una luumabils. Det så ofta bälja doppelekki susse täkkär tjuokt. Nuote monallekin tsahki ofta ollestekär raidu dashboarda alla. Basa grätjuok alde välja liekas. Joka musiikin ja vihtan blott äkkär tjuok des dashboarda alde. Alltså dela kanske värra mus tjuokdus misusa kuassia lämsan. Ähtsi ferti pere vähän tärpätan vifta ja lägi vuettu aiemmat. Kun vedimme herrasi tällä no. Tällä on ollut äärettis tjoudsatien alamässä dien biili, mutta oli pere ähtsikin naadi dien tjoudsi gannahi ja sun tovdajan biili on nuupuudessa. Tää pähtee muistadus la mu nubbin parissa mun störreveljo muistla mun niljas. Puo mun störreveljellä äänet Tsekjans paappa ja ähtsillä huidaa ja lämsanda härjähärjisis. Ja tälle vähue tjakt. Nuote sisi seriekampa lievnis. Ja da kampa lenja päivä, ja tällä oli aan päivä tjouga. Ja täällä si diite, että tämän biljas ei daimanda tjougat. Nuote, kun si gerige tjektja mindan kampa, det si fertitje duoma. Rekt kuuluu ouda kun semni. Ja tää manga kampa, det ähtsi pere. Det gant mi sillä äigi täggalle rissut, mi fert pere duoma. Ja wedja karashoki. En täällä folga semja ja tälle aina miehmoide. Ja det gjorde kanske skogan värre i Wegosono. Ja det semni. Ja tälle sen trafikka ganska länge nu. No det siis hade watchi of the parkeringi. Ja tjohka ja verdi kita okta era biila puhata siin miettä. No det siis siin många där watchi. En tei era bilen la tjohka. Si shadde kanske verdi ne tiima päälle tiima odago okta biila podi. Ja det viima podi biila ja det si vuotsi vähäs ja det biila det lävi hujolu dult da motor. No te många sille tjekar hui alla luhkapoja suotsen. Te tulli ja piila.
ja tollesi feetäkin pistänne. Ja te shodde deuske verdi kita piilo isha na tullin, leikki chatsi vähän, no tollesi feetäkin verdi ofta välpilja. Ja tällä mä shodde verdi kaskal tiima ja tiima päälle. Ja tahkant, leikki no aso silleke bua piivostuan, silleke vaiban, silleke nelegun. Ja vielä kanske kokemustura misisle gaska levna ja karashoa. Ja täällä kanske da på standard attitudes of them all. Anja ahti to sletje huilu pähtihtiä glasaviskari on, vindusviskari on. Mutta sussa teos kirjas mä chotus. MacGyver, he got a solution. Tämä ahti lävi dag, kun suu vindusviskara är så toimon le otosun chanai sigma tai vindusviskari. Ja det voi ja näve dai. Goli arevi min salina. Går som vaipa i dag ja passagerare. Låter da passagerare mig färdigt i väg. Jag ehkä häve gumi voi me pilja ja arvi. Eli puoka jo nyeskan olla stäppieli kiels. Ja mun muistan tohlei nu hier. Kun ähti, sontana mai uophädji. Ja lävikin juiksu meiltä skuuli. Aso era oinpäre, ähti haeisa ja teillä arvi. Ja oinhatu munnan ties nähdä tjohkamin. Helt bara det, ähti. Man då satte fina verkstäder där tingojon. Så bäst gå irskaula takar artis choutsin att mufere till nachoka simman kai kutta vindusviskare. Alltså Mutta den vilsli huisharmaankin. Alltså tällainen buoktiite, että det rukshaisa, det la junnista biila, buoktoude den biila. Kiitos, kun tiedät pähot nää video. Mun toivon liikkuipä täkä storytime. Musta on ollut täkä storytime. Mun bieras bera, aina min bieras länu erinomaisia stories. Ja lästuera bieras, te deuske geva. Jos kuitenkin on tähpähuus, vähän komisk, vähän extrema, mutta kommentera be ja liikkuivat tämän video, just jäälle äänettäkää storytimes, muslänu ollut tähkäära, no teillä se huisoma kuul, just jäälle be aina äänettäkää storytime videoi. Ja mi ainola we pahtavaa ko hade.